Harmaahylkeet synnyttää poikaset tuossa helmi-maaliskuun vaihteessa. Ja ne imettää niitä semmoiset 2-3 viikkoa, jolloin niiden paino nousee voimakkaasti. Ne on semmoisia 30-40 kilosia siinä vierotusvaiheessa ja se vierotus tapahtuu tosi nopeasti, eli se emo vaan lähtee ja jättää sen kuutin yksin luodolle, jossa se on semmoiset parisen viikkoa ennen kuin se menee veteen ja oppii itse kalastaa. Sen vuoksi näin maalis-huhtikuulla on täysin normaalia, että tuolla rannoilla näkee harmaahylkeen kuutteja, jotka voi olla lepäämässä ja siellä ei se emo ole lähellä. Jos kuitenkin on huolissaan siitä, että hylkeillä kenties tai kuutilla on jokin hätä, niin ei kannata heti mennä puuttuun siihen, vaan tarkkailla tilannetta vaikka esimerkiksi vuorokauden ajan. Ja silloin kun tarkkailee sitä eläintä, niin se on parasta tehdä etäältä. Esimerkiksi kiikarilla voi tarkkailla ja katsoa, että onko se eläin liikkunut, onko se vuorokauden aikana mennyt veteen tai vaikuttaako se laihalta. Jos on kuitenkin sitten epäilyä, että hylje on esimerkiksi liian laiha, niin kannattaa ihan ensimmäiseksi ottaa siitä valokuva ja olla meihin yhteydessä, jolloin me voidaan auttaa sen arvion tekemisessä, että tarviiko kuuttia tuoda hoitoon vai ei. Joskus kuutit saattaa kuitenkin oleskella maalla liian pitkiä aikoja, tai ne saattaa lähteä vaeltamaan, että ne voi vaikka löytyä 100 metrin päässä metsästä. Ja tällöin sitten monesti syynä on se, että ne on liian laihoja. Kuutille on tosi tärkeää, että niillä on paksu rasvakerros, koska se auttaa sitten lämpötasapainon ylläpidossa ja se tekee sen, että ne voi oleskella kylmässä vedessä. Jos taas tätä rasvakerrosta ei ole, niin ne eivät tarkene olla vedessä ja sen vuoksi koskaan ei pitäisikään kuuttia väkisin niin kuin pakottaa menemään kylmään veteen, jos löytää sellaisen kuutin, joka maalla näkyy olevan. Ja sitten Pohjanmaalla täytyy muistaa, että siellä voi olla myös Itämeren norpan kuutteja ja nyt maalis-huhtikuulla ne voi vielä olla imetyksessä, eli niiden kohdalla varsinkin on erittäin tärkeää, että se tarkkailu tehdään kaukaa eikä mennä häiritseen, jolloin se emä uskaltaa tulla sinne imettään sitä kuuttia. Meille tulevat kuutit on yleensä laihoja. Tähän aikaan vuodesta kuuttien pitäisi olla siellä vierotuksen jälkeen semmoisia 20-30 kilosia. Meille tänä vuonna on tullut 5 kuuttia, kaikki harmaahylkeen kuutteja ja niiden paino on ollut sillä 9 kilon ja 14 kilon välillä. Eli ne kaikki on ollut hyvin laihoja. Ja me aloitetaan aina niiden hoito nesteytyksellä tarjoamalla niille lämpimät tilat, eli lämpölamppu ja sitten sellainen pieni allas, mihin voidaan useamman kerran päivässä lisätä lämmintä vettä. Ja me aloitetaan yleensä letkuruokinnalla, paitsi semmoisten yksilöiden kohdalla me voidaan aloittaa kokonaisella kalalla, jotka alkaa heti syömään. Ja sitten niitä ruokamääriä nostetaan varovaisesti ja ne pääsee lopulta isompiin altaisiin, jossa ne lihoo ja tuossa kesäkuulla, kun ne on saavuttanut semmoisen 30 kilon painon, niin me vapautetaan ne takaisin mereen semmoisille alueille, missä harmaahylkeitä nähdään muutoinkin. Hylkeiden kuuteille, samoin kuin kaikille eläimille näin keväällä, tulee antaa rauha ja tärkeintä on muistaa tarkkailla kaukaa, esimerkiksi kiikarilla ja sillä kaiken noin varmistaa, että tarvitsevatko ne apua. Korkeasaari.